Hello, kello on vaikka mitä? No siis kello on 21.52 ja mä aloitan vlogin nyt. Tai ehkä vähän hullua aloittaa vlogin näin myöhään, koska no mä menen kuitenkin kohta nukkumaan. Mutta mä ajattelin, että ennen kuin mä menen nukkumaan, niin mä ajattelin käydä vähän läpi tätä. Tämä on mun kaos. Te ootte nähnyt pari kertaa jo, mä tiedän, koska mä en ikinä pysty saamaan tätä jotenkin niin kuin kuntoon. Mutta koska mun huone nyt, niin kuin, tai huonekämppä, näyttää suht hyvältä tällä hetkellä. Ja mä oon suht hyvin pitänyt tämän silleen suht hyvänä. Joten mä ajattelin, että jos mä nyt teen tämän, niin mä ehkä mahdollisesti pystyisin pitämään tämän hienona ja hyvänä. Joten aloitetaan tää nytten. Mä aloitan tuolta ylhäältä menen alaspäin. Kamalaa. Kertokaa mulle, miksi mä aina keksin tehdä nää niinku keskelyötä. Siis kertokaa. Koska mä en tiedä. Mä en oikeesti tiedä vastausta itse. Mä oon hullu. Tää on aina jotenkin yhtä hullua, kun sä tajuut, miten paljon vaatteita sulla on. Ja mulla on kuitenkin ihan sikana. Tässä on siis nyt kaikki hupparit, mitkä mä otin tuolta kaapista. Nää on siis ne kaksi ensimmäistä kaappia. Hyllyä. Kaksi ensimmäistä hyllyä. Tässä on kaikki hupparit. Tässä on pitkä hihasi. Ja tuolla on semmoista, mitkä nyt jotenkin sattuu olemaan väärässä paikassa. Joten nämä on kaikki silleen, että pistän ne eri hyllyihin, kun ne oli niinku tuolla. Ne ei pitäisi olla siinä hyllyssä. Niin, ja tässä on kaksi, jotka mä annan pois. Tätä mä en ole käyttänyt tosi pitkää aikaa. Ja mä ajattelin, että tää saa nyt mennä. Tää on ihana värinen, mut en mä oo käyttänyt tätäkään tosi pitkää aikaa. Ja se tuntuu jotenkin siltä, että se ei oikein mua enää, joten mä annan senkin mennä. Joten kaksi. Mä sain tyhjennettyä kaksi. Ei ehkä ihan paras, mutta kuitenkin. Mä saan ne nyt. Mä laitan nää nyt tonne. Joten. Yes. Noniin, seuraava aamu. Mä sain taas tehdä suosikki. Mä sain taas pestä pyykkää, mistä mä todellakin pidän, joten ne on tuolla tällä hetkellä kuivumassa. Ja nyt mä ajattelin, että mä voisin jatkaa ton kaapin kanssa, koska mä sain eilen aika hyvin tehtyä nää kaksi hyllyä. Joten on aika ylpeä, siis musta tuntuu, että tosta puuttuu niinku ihan sikanavaatteet. Mut ne saattaa olla ainakin, jotain saattaa olla tuolla. Mut jotenkin toi tuntuu niinku tosi tyhjältä. Mä en tajuu, miten toi on noin tyhjä. Mut joo, nyt mä ajattelin niinku hyppää näiden kimppuun. Wish me luck. Noni, siinä on nyt kaikki teepaidat. Paljon. Apua. Mut se tietenkin musta tuntuu, että noita ei ole yhtään niin paljon, että mä luulin, että niitä olisi. Voi olla, että pyykissä on varmaan jotain ja ehkä tuolla kaapissa vielä on jotain. Ja tuolla ainakin jotain, koska likaisia vaatteita. Mutta tässä on nyt nää. Sitten tässä on hädenvasta, jotka ei kuulu siihen kasaan, kuten tuossa on toppia, tuossa on toi crop toppia, tuossa on mekkoja ja tuossa on noita pitkähiasia, niin ne ei mennä noiden teepaitojen kanssa. Ja sitten meillä on täällä. Täällä meillä on kolme, jotka mä pistän kierrätykseen. En tiedä vielä pistänkö myytiin tai mitä mä teen noilla, mutta pitää katsoa mitä mä keksin. Mutta joo, nyt mä pistän noita kappiin. Tässä on sitten topit ja treenivaatteet, eli tässä on topit. Mun mielestä näitä taas tuntuu taas, että tässä on tosi vähän, mutta voi olla, että tuolla on pyykis. Mut siinä on ne, ja sitten on treenitopit ja housut. Niitä on pesussa ainakin, ja yhdet on tuolla.
joten niitä on pari lisää, mutta eli nämä menee nyt tuonne kappiin. Jep. Ja tässä on housut. Mä tiedän, että housui löytyy enemmän, mutta nämä on pesussa tämän päällä. Joten. Mut nämä on tässä on niinku pehmeitä tai semmosia kesähousuja ja tossa on niinku farkkuja ja sit tossa on pitkiä kalsareita ja leggingsejä ja tossa on ne, mitkä mä annan mennä. Yhdet mustat housut, jotka vaan jotenkin on venynyt pesyssä, niin ne ei oikein näytä hyvältä enää. Ja noi on semmoset samenttihousut, niinku, mitä mä en niinku, käytä ikinä. Mä en jotenkin saa itteeni käyttää niitä, joten ne saa nyt mennä. Sitten on tuossa yhdet leggingsit, joita mä nyt en käytä ikinä. Ja sitten on yhdet semmoset pehmeät housut, joita mä en käytä. Joten ne saa mennä. Mut, niin. Nyt on vaan noin niinku roikkuvat ja mekot tuolla. Sitten olisi niinku done. Jee. Noniin, sain pohan syötyä. Piti ottaa pieni tauko. Katoin vähän Orange is the New Blackia. Jos te katsoin sitä uutta kautta, niin menkää katsoa sekin, koska se on ihan mahtava. Tähän asti ollut ihan mahtavaa. Voi olla jakso on 5 tai jotain. Mutta mä sain siis housut tonne kaappiin. Voin näyttää. Nyt tää kaappi näyttää tältä. Not bad! Not yhtään, ei yhtään huono. Se on minä, moi. Mut joo, nyt seuraavaksi. Tämä nuora. Tuolla on mun tyynyt. Mutta mä otan ton ensin ja sit mä katon tätä sekamaskaa, joka on tässä. Ne oli jossain vaiheessa silleen, että kaikki pitkät oli niinku täällä ja sitten oli kaikki lyhyemmät täällä tai paidat täällä, koska no, koska tässä on laatikot, mutta nyt ne on vähän sekaisin, niin mä ajattelin, että jos mä katsoisin näitä kanssa. Joo. Tehdäänpä tämä. Hullua. Noniin. Nyt on taas pari päivää mennyt ja mä en ole vlogannut yhtään. Syy on vähän se, että on ollut vähän liikaa muuta ajateltavaa ja sitten tässä tuli juhannus. Niin mä lähdin eilen istuin kavereiden kanssa vähän ulkona. Ei kyllä ollut tosi lämmin, joten oli vähän kylmä. Ehkä istuin ulkona, mutta meillä oli grilliruokaa ja sitten mentiin katsoa kokkoa ja kaikkea semmoista, mikä nyt kuuluu juhannukseen. Tää kesäsään nyt ei oo se paras, joten mitä nyt sitä odottaa oikeesti Suomelta, mutta oli kuitenkin tosi jees. En siis sitä vlogannu. Mitä hittoa on tossa? Mä tiedän. Mutta tänään mä ajattelin vlogaa. Ja eilen oli ihan jännä, kun puhuttiin mun videoista kavereitten kanssa. Ja tai mun aivastusvideosta, joka nyt kuulemma on tosi iso juttu. Jostain syystä, mä en tiedä miksi ihmiset katsoo sitä, mutta jostain syystä se on tosi iso juttu ja ihmiset katsoo sitä videoa tosi paljon. Ja jotenkin miettiin sitä mun video tekemistä tai sitä mun YouTube juttua. Ja jotenkin, koska mun videot, niin katsottuimmat videot on se, että mä siivoan mun huoneen ja se, että mä aivastan, niin tuli semmonen idea, että se on se oikee, se aito, se ei kaunistettu, mikä on niin kuin mun juttu jotenkin. Ja vaikka mä siivoilen niin kuin koko ajan, niin täällä ei ikinä oo mitenkään perfect, niin kuin tää ei ole ikinä mitenkään ihan täydellinen. Tää huone tai mun elämä ei ole ikinä täydellinen mitenkään. Ja ehkä se pitäisi olla se mun juttu, että mä en ota pois kaikkea sitä huonoa, mikä on mun elämä. Mä en kaunistele kauheasti, jos nyt katsotaan vaikka tätä huonetta. Tuolla on paskaa. Tuolla on laatikko auki. Tuolla on tavaraa, toi kaappi auki on, tuolla on, pöydällä on vähän tavaraa, tuossa on pyyhe.
Tarkoittaako se yhtäkkiä, että mä en vois tehdä videoa, että mä en vois tehdä my dayta, mä en vois näyttää sitä, mikä ei ole täydellistä, koska YouTube on täynnä sitä, että... Koska YouTube on täynnä sitä, että jotenkin yritetään kaunistella sitä omaa arkea, eikä jotenkin näytetä sitä oikeeta elämää. Ja mä haluan näyttää sen oikein elämän, mä en halua täysin kaunistella sitä. Sitä, että mä nyt siivoon, niin totta kai se on hyvä asia, vaan siksi, että mä voin paremmin, kun täällä ei ole niin tosi kaos, kun on ollut joskus. Ja näin. Että se on ihan fine. Mutta jotenkin se oli tosi kiinnostava se ajatus, että ei ole pakko kaunistella sitä omaa elämää, vaan sen videon takia, vaan se koko idea on näyttää se oma elämä juuri niin kuin se on. Tää oli nyt vaan niinku ajatus, mikä tuli mun mieleen ja tuli kavereitten mieleen ja me jotenkin kaateltiin sitä. Mut joo, mä ajattelin nyt näyttää, miltä toi kaappi nyt näyttää, koska te haluatte varmaan nähdä, miltä se lopputulos tuli jäämään. Joten mennäänpä tänne. Eli tältä tämä kaappi nyt näyttää. Siis kaverin kommentti, kun se näki tämä oli, että no niin, kun on armeija meininkiin. Nauroin. Mutta mun mielestä on tosi kivan näköinen ja täältä löytää paljon paremmin. Ja tänne mahtuu paljon paremmin tavaraa. Ja sitten on täällä kans. Tämähän näyttää nyt aika samalta, koska ei saa paljon muutettua, kun siellä on niin paljon. Tonne pistin vaan noi. Mä siirsin vähän noita lavaroit, niin mä siirsin tonne noi peitot ja tyynyt oli tuolla jo. Ja sit tuolla on hameet ja tuolla on shortsit ja tuolla on korsetteen. Eli mun mielestä tää on aika hyvin tehty multa. Ja tota, näin. Et sen mä sain tehtyä, mikä oli tosi hienoa ja musta tuntuu hyvältä, että mä sain tehtyä. Siinä on ne vaatteet, mitkä nyt on niinku lähdössä, jotka lähti siitä. Tuossa on housui ja housut mä ehkä näytin jo, mutta täällä on vähän tämmöstä paitoja ja housuja, mitä mä en käytä enää. Joten ne menee. Ja tossa on toinen kasa, mille pitäisi tehdä jotain. Tääkin on sitä, kun ei huone ole ihan täydellinen ikinä. Mutta näin. Tänään mä varmaan yritän tehdä tämän videon leikkaa ainakin tänään lauantai. Voisin tehdä pari blogipostausta, luulisin. Ja mä en tiedä oikein, mitä mä voisin muuta tehdä. Mut kyllä mä aina keksin jotain. Kattokaa nyt, se jäi taas auki. Kattokaa nyt tota. Se jäi auki. Oh well, ei voi mitään. Mut tota, joo. Et se oli niinku tämä vlogi tässä. Sanoisin. Kertokaa ihmeessä, mitä te teitte juhannuksena. Jos teitte jotain kivaa. Mä en tiedä yhtään, jos mä teen tänään illalla mitään, mutta pitää katsoa. Mä nukuin ihan hyvin, mikä on ihan kiva, joten mulla ei silleen väsytä. Mutta joo. Mut joo. Me nähdään ensi videossa. Moikka!